Tässä on pinkin viivan tuolla. Kävelet sitä kohti ja sitä pitkin. Joo. Hyvä, saat mennä. Ota takaisin. Tuu vielä takaisin. Ota vähän lyhyt. Okei. Parempi? Joo. Hyvä. Sitten oikein reipas askellus. Käänny. Joo. Ota askel kohti sitä laitetta. Mene ihan sen eteen seisomaan. Kattele sitä laitettavaa. Kyykkyyn siihen, kutsuun koiraa, mutta katselet vaan sitä pöytää. Rossi. Rossi, tuli tänne näin. Rossi. Ethän ole siellä järvessä. Rossi. Kutsu oikein iloisesti sitä. Rossi, tule. Joo, voit vähän katsoakin koiraan päin. Kutsu sitä sinne. Houkuttele oikein sen. Täällä on kato vaikka mitä jäljellä. Tätä liikkua vaikka sinne päähän. Kato vaan sitä pöytää. Se on tavoite, että se tulisi nyt taistelemaan siitä. Jaha. Hyvä, jatka vaan kutsumista. Tule tänne näin. Tänne näin. Tänne. Tänne. Tule. Rossi. Ja kyykkyy vielä sinne ja rapsuttele maata, tulisiko se sinne, älä koske siihen. Katso, että on käpyjä ja keppuja, vaikka mitään. On. Tule. Tule. On. Hieno. Hyvä. Kato. Vaikka sen laitteen taakse. Sinne, me takaisin kyykkyy vielä. Houkuttele koko ajan. Tule. Rossi. Täällä. Katso, täällä on kaikkea jännä. Tule. Etsimä. Voitaisko täältä tryppelää? Tule. Täällä. Tule. Rossi. Teepä sillä, että tuut tänne kohti koiraa vähän matkaa ja houkuttelet sen sun luokseen. Rossi. Täällä. No, ja nyt lähdet kävelemään sinne ja yrität houkutella sen kanssa tutustua siihen. Hyvä, kehu sitä. Silität sitä. Kehu oikein. Hyvä. Arvosta hihnaa vähän sen kaskaa, sitten kato, niin se kostatat kiinni. Hyvä, tulkaa tänne. Okei, tehdään ohitukset vähän samalla lailla kuin tuolla haalarilla. Pitkä hihna, sitä viivaa pitkin käyt siellä 10 metrin päässä on merkki, käy siellä kääntymässä ylipäätään. Reipas askellus. Noi, ja samanlainen reissu toisen kerran. Hyvä, lähdetään tuohon suuntaan. Eihän kellään ole nenäliinaa taskussa.